Oi Herttinen, mikä menestyksen maku. Sinä turupa paska. Hyvä dokkaa! Kundi hei! Oho! Me käymme tutkimassa vähän ympäristöä. Odottakaa te täällä. Mihin te olette nyt oikein menossa? Me käymme tutkimassa vähän ympäristöä. Kai järjestyy kyllä. How could this happen in... Sinä turupa tippuusen parempaa. Vittu sit. What the fuck? Fuck! Jaa. Vittuilupuhelin. No tässä on Antti Turpeinen päivä. No joo, miehelle nimi rätkästy. Onko turvatus yhtään laskenut? No niin, turvenuija. Kerrohan vielä ikäsi ja ammattisi. 83 myy. No niin, persesilmä. Mä olen pannut sun vaimoas. Sitähän on pannut koko puol kaupunkia. Perkele, että mä vihaan tommosia tyyppejä. Turku! Mene perses. Et it! My horse is amazing, give it a lick. Fingers! Siika! Tulla! Pois ajalta! Morso! Morso! Sanos muuta. Se tuo viisari on vai viisari? Älä koske siihen! Ultimate. Mitä? Rika on kesyt. Tarkoitatko mukaan, että sinä olet sas? Kyllä tarkoitan. Vai oli se valon Jos te olisitte emme olisi Kaikki on nyt, kaikki. Megadramun tuo sinut ja lataa, sinut ja lataa kaikkaa. Me lataamme sen kantaan. Hei, minä olen Rio. Tapaanhan minä sitten kesyttäjiäkin. Varmasti tapat. Ja paljon. Lupaan syödä kesyttäjiä. Emme pyytäneet vuosi, vai pyysimmekö muka? Joo. Toivottavasti hän ja Rere pärjäävät. Jos he eksyvät tänne, niin he eksyvät tänne. Siispä... Me teemme paskaa!
Annan munaa ja minä laukeen. Turku on Suomen perku. Takaovi oli. Dum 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 dum. Heipä hei. Eihän Ihan. Se oli kiva sinä. Pakoon! Mitä vittua? Huomenta, Totisesti, Kani, olet totisesti tosi ystävä. Lähde kakkaan seikkailuun ja liity joukkoomme rohkeasti rinta navan kakkain. Jos haluat auttaa, niin haluat auttaa täyttä kakkaa. Ystävämme on täyttä paskaa tänne päin. Seikkailun suurin utahako. Se ei ole yhteensattumaa, niin kuin yhteensattumaa. Ei. Niin. Tänne! Ihan rauhassa, hei! Oh, tässä, katsokaa! Tästäkin kuvasta päätellen vaikea uskoa, että hän pystyisi sellaisiin julmuuksiin. Hänhän hymyilee niin lempeästi. Moni kakku päältä kaunis, niinhän sitä sanotaan. Tämä tausta tässä lehden kuvassa. Ettekö tunnista sitä? Aivan. Pukeudu naiseksi ja heitä hulaa. Jaa. Jos sä haluat syödä tehokkaita sikoja, ja syö mukaan mun kumpa sinun kotolihoja, ja tule syömään vaan, ja sikamaistuvaa, ja tulkaa kaikki sikailemaan vaan.
Haluatko? Meramon! Meramon! Purkillään se pystyy polttamaan kaiken. Aseena! Landramon, palava! Paska! Holsmon, rakkauden siika! Digmon, syvä! Perässä reikä. Ekasumon nouseva! Nefertimon, kirkas! Greymon! Tehokas ja pelottavan näköinen Digimon. Aseena on Ground Zero. Sari on saanut Taichin Agmonin kiinni. Päämääränne murskata koko digimaailma. Aika paha! Vauhtimesta hurinoon! No. Roopisetä, mistä näitä sämpejä oikein tulee? Saunalahdelta tietenkin. Ei naurata. Haitse vittu. Pidän yhteyttä tällä. Testi. Kuuluu aivan selvästi, herra Ankka. Hidasta Pelle. Ja. Onks sun rahaja? Varmu kuule. Jos siellä on ääniä. Voihan mammona! Hän on mamma! Tässä! Kajoka! Perässä reikä. Turku on Suomen Tässä on perkele maailman paskin tuote! Tässä on maailman... Tule kanssani kylpyyn, tahdon saman ammeeseen. Tornio! Ei! Aika Se on samanlainen kuin mori. Voi ei! Sari on täälläkin! Aika Sarin viimeaikaiset liikkumiset kyllä huolestuttaa. Aivan! Hän ei ole näyttäytynyt sen jälkeen, kun sai Agmonin varjodigivoitumaan. Aivan! Ehkä hänellä ei ole aikaa enää meille. Aivan! Kylläpä hän on salakavala. Aivan! Mennään yllättämään hänet. Aivan! Niin, vallatut alueet täytyy saada takaisin Sarin pahan ikeen alta. Aivan! Jumalauta, saatana! Vittu! Hävisit pelin. Katso! Ninjamon! Tämä aggressiivisen näköinen Ninjamon harjoituttaa elämäntapaansa digimaailmassa. Ase on... Vaikut paska! Siis se. Kiitos kun puolustitte minun kekoja. Morrison! What the fuck?
paikallaan, voi olla paikallaan. Good news everyone. Good news everyone. Good news everyone. Now we resume. Good news everyone. Good news everyone. Good news everyone. News everyone. Good news everyone. Good news everyone. Katso, mitä olet tehnyt. Paskat. Siellä. Hei, mennään naivaan. Mennään ussomaan. Ei nyt kun vanha Perässä. Sekö pitää tuota kauheaa ääntä? Se pitää minut hereillä öisin. Jumalauta mikä mökkö! Jumalauta, saatana! Kun on oikeus päästä kotiini. Et pane kauaa kotikontuja lihalla perkele! Jumalauta! Dennis! Vauhtimesta hurjin on Ankka, linna, aina säpinä on Ankka, linna, arvoitus raukee ja mukalainen aina sahaa Ankat. Ankat, oh! Tavara väijyy takanasi, mukalainen. Mitä teet sen kaiken kertoo, Ankat, oh! Oh! Uutta juonta aina sahaa, Ankat, oh! Joskus hyvää, joskus pahaa, Ankat, oh! Ei sääsköt eikä hyttyset vaan mukalainen, oh! Kas päivää herra Rankka. Voinko myydä teille Minun vaatteitani! Minulla on erikoistarjous, kun saa ilmaiseksi. Yhden puvun toisen saa ilmaiseksi. Ei tänään, herra Flanelli. Poikkesin vain kysymään, miten kauppa käy. Hyvin käy, kiitos. Hauska kuulla. Sitten ette pahastu, jos korotan vuokraanne.
Korotatte! Ei kauppa niin hyvin käy. Ehdotan, että lakkaatte jakamasta rikkaita ystäviä. Näkemiin, herra Flanelli. Minulla on hieman liikeasioita hoidettavana, sitten kiiruhdan kotiin. TV:stä alkaa lempisarjani. Ja niin päättyy tämän iltani jaksomme ohjelmasta. UFO-porno! Ensi viikolla vuorossa Porno! Rapeankka! Raapesetä, pääsetkö telkkariin? Totta maar. Oli jo aikakin. Kun on kyse porno! Olen sikamaisin mitä löytyy. Menikö se oikein? Pois tuolistani! Sävetti menee piloille! Kuka oikein kuvittelet olevasi? Käyttänyt kuin omistaisit paikan. Olen Tero Tuhlaaja! Ja tämän sopimuksen mukaan minä omistankin minun vaatteitani! Tuo laiva on minun tuoli... Rahaa köyhille. Auttakaa ostamaan ruokaa köyhille. Saisinko lahjoituksen, herra? Kävisikö kymppi? Ei tietenkään. Kävisikö kymppi? Suurkiitokset, kuinka anteliasta. Kun on kyse rikkauksista, olen Tani. Saatte patkut ulos talostani! Koska olen saatanan pallo voi. Perkele. Pääsetkö telkkariin? Totta maar. Chap. Wow! Katsokaa tuota! Orjuutan kunnan. Kiiveke! Mitä se tekee? Onko se liittu? Onko se kone? Onko se liittu? Kone? Onko se kone? Liittu? Saisko apua? No ei todellakaan. No just. Tulimme katsomaan, miten ihmiset reagoivat, kun he kokeilevat Uskomatonta roskaa. Kuinka se toimii? Katsos, vihlovissa hampaissa on Roskaa. kuumat ja kylmät sykkeet pääsevät hermoihin. No ei kai. Ruoja. Vihlovien hampaiden tuotteet eivät ole tehonneet. Uusi Colgate Sensitive Pro Relief. Ainoa hammastahne, jonka välitön ja pitkäkestoinen vaikutus on roskaa. Sinä paska. Ehdotan, että lakkaatte jakamasta ilmaisia vintuja. Näkemiin, herra Flanelli. Minulla on pelkäänpä, että tuhlaajan. Pikkubrändin mukaan Pingel kuuluu nyt minulle. Anna Pingel minulle. En voi. Minulla ei ole sitä. Mitä sille tapahtui? Minulla on vintu. Chaatte patkut. Ja Tai Chi tekivät silloin. Yksinvaltias Rogmon. Etkö tajua? Ette koske muuhun! Vauhtia, meillä on kiire. Kaikilla on siika! Olen viisaampi kuin luuletkaan.
kuulimme tytöstä, jolla oli kaunis. Kutsumme prinsessamme tänne. Look at my horse is amazing. Give it a lick. Have a stroke of its mane. Kulli. Teettekö meille suuren Sampankaa. Minä vihaan sinua! Jaa. Tämä voisi olla Kuone, mutta se sattuu kuulumaan pojalle nimeltä Kuora. Ja kuten useimmilla pikkupojilla, hänelläkin oli muna, ja yhdessä he kokivat suuremmoisia seikkailuja lumotussa paikassa nimeltä Perässä reikä! Mutta kaikista näistä eläinnukeista Risto Reippaan paras ystävä oli Karu nimeltä Paskai. Odotapas hetkinen! Et kai väitä, että tämäkin tarina kertoo kakasta. No, tiikeri. Otsikossa lukee jo puu. Häntä vieteriä! Ja niin muut tulivat katsomaan, kuinka voisivat auttaa. Mutta ihan loppu oli vasta hyvin epäonnisen päivän alku. Noin. Ahaa! Haluat siis löytää perseesi? How could this happen to me? I made my mistakes. Etkö sinä tule, Kani? Ei. Dumbass. Tämä on voin kuulua sedälleni. Hälläveni. What the fuck? Eli puolet hypystä on 100% kaat. Sinä paasi kaat. Ow! Oh. Fuck. How could this happen to me? Lopulta sekseksi päivä päättyi, kuten päiville sein käy. Ja se, mikä alkoi jännittävänä toiveena, oli muuttunut jännittäväksi odotukseksi tukkeksi. Tiikeri, minun pitää lähteä kotiin. Äiti huolestuu muuten. No haista vittu sit. Ehdotan, Ruupaju, että jos sinusta kirjattua lohtua tiikeriystävällemme, niin silloin meidän pitää kirjoittaa se. Missä ne viidy? Mitä ovat suunnitelmat arata, jos eikä kaipaa? Look at my horse. Halusin hänen vain olevan minun seksi veljeni. How could this happen? Ensteksi ihalle. Avaa se jo, se on sinulle. What the fuck?
sivujen lukeminen on mieluisaa puuhaa. Yhtymääni kehutaan joka sivulla. Vankka-yhtymän varat ovat kaksinkertaistuneet. Ihastuttavaa. Vankka-osakkeet ovat huimassa nousussa. Mahtavaa. Vankka-yhtymä menettää mittavan paskan. Mitä? Kultaintopii väittää rakentavansa uuden kultaintopii. Jumalauta! Noita! Ei täällä saa myydä noita omenoita! Jos annat minulle puolet omenasta, saat puolet voitosta ja yhden ilmaisen omenas. No, olkoon. Olet erotettu. Vittu. Haluan lampun. Lampun saat pitää, mutta lamppu, se jää. Haluan lampun. Kanat, olette koskeneet kieleen. Ette enää ikinä näe sinä paskaa. Vihaan hyenoja. No, mikä juoni auttaa meidät noiden ohi? Hyvä ajatus. Mitä vittua? Hän on edes varma, onko se nista ja tämmönen tölkillinen jotakin, jota minä en edes tiedä mitä se on! No senhän voi ihan rakennella. 2, 3! Rauha, Nissan. Hänestä tulisi hyvä ovimatto. Karvapallo on minun pastani ja tulevaksi. No. Ylhämässä. Simba. Ja Rasu kotiin. Isä, tänä mukaan. Ei paska. No mihin mennään? Ei ainakaan mihinkään tylsään kakkaan. Ei, se on tosi hurja. Eli missäs on tämä hurja kakka? Äiti, saanko mennä siis? Mitä sanot, Saravi? No. Kiltti! En voi nähdä häntä. Hän on ystäväni. Vie Nala kotiin. Vie Simba kotiin. Vie Nala kotiin. Vie Simba kotiin. Vie Simba kotiin. Vie Nala kotiin. Vie Nala kotiin. Vie Nala. Olla rohkea. Ei ole sama kuin olla rohkea. Isäni kertoo jotain, minkä isäni kertoi minulle. Katso tähtiä. Entisaikojen kuninkaat katsovat tähtiä. Mikä? No ei todellakaan. Hei, turpakiin! Monsoronian sorin. Oi, Sasu, piristyisit vähän. Laulaisit jotain iloisempaa. Se on posliinipillu, mistä miehet tykkäävän kertoa teille sen. Ei, mitä tahansa muuta. Abu, sinä karvainen pikku aska.
Löi pääni lujempaa kuin tulli. Ja mitä sä toivoisit? Entä uhkealta? Ja hyvin sä vaan tussu. Tiedän, että uneksi. Sä et oikein tajuu tätä sit down. Mä vähän valasin sulle näitä mahdollisuuksia. Näitä Alibaban rosvoja siis. Aloitin ses. Paskaa, jos paluttaa, niin sano vaan Chimralun pala. Joo, ei oo rirjaa. Ei saisi milloinkaan. Tiikeri, kertoisitko mitä sinä puuhailet? Pitelen pesään. Tervehdys, Nasu. Puh. Mitä oikein teette? Keräämme parasta. Tietenkin meillä on suuri spesmis. Jos muistan oikein, Nasu onkin Nasukusta. En kerta kaikkiaan pidä tästä, en ollenkaan. Uskokaapa vaan, emme ole turvassa niin kauan kuin nuo ovat täällä puolen metsarin metsässä. En ole koskaan nähnyt tuollaista. Sehän taitaa muuttaa tänne. Yksi, kaksi. Ahaa! Vai mitä? Kulta, etkö pysty pomppimaan? Ei pysty. No siihen auttaa kalapaskaöljy. Mikä öljy? Kalapaskaöljy. Näisyys ja sisänsä. Ajattelet lähteäni. Varokaa siellä alhaalla! Hei hoi, lauluka soi. Minä siis. Kuinka tunteellista. Jaa. Tiedättekö, olin näin täynnä lämpöä silloin, kun viimeksi nielasin tulitikun? Tavatitsisi työllä! Jos joku Jumala on Jumala, niin Jumala. Me tiedämme kaiken.
Menneen. Nykyisen. Ja tulevan. Paska tulee joka taloon. Just. Okei, hyvä, ei hätää, iisisti. Meitä on jo 5. Jumalauta, saatana! Oletpa sinä kasvanut. Perit äitisi kauniit silmät. Ja minun vahva leukani. Minulla on taatusti äitini silmät ja sukuni ylhä leuka tietysti. En oikein ymmärrä. Jos sinä olet isäni, niin silloinhan sinä olet isäni. Kaksana! Haitse vittu! Perse! Silloin minäkin päätin pakaroistani näistä. Tiedän niirisot, että silmät putoilevat naisten päistä. Ajattelin sitä, että sinulla on minulla on Kanilla, Pöllöllä ja Risto Reippaalla kaikilla on mutta Ikäraukalla ei mitään. No, sitä tosiaankin sietää mietiskellä. Enemmän keppejä kuin Vilkkilässä keppejä. Voimme nauttia jotain pientä heti, kun olen näyttänyt sinulle jotain pientä. Hetkonen! Zeus! Vai? Aha. Tätä kadu... Kylpä se tehtävä suuri! Nyt mahdoton on! Hävisit pelin. Eikä sä, voi hei, älä viitti. Sehän pitäisi. Olen Herkules ja satun olemaan Herkules. Vittu riittää! Mä muutan Spartaan! This is Sparta! Isä. Pelkäänpä, että kuuluisuus ei todista, että olet kuuluisa. Näetkö mikä läski se on? Sas. Minnes me olemmekaan menossa? On sinulla sitten Pusitiin. Rattatuillekin. Taidat olla taitava kouluttaja. No ja. Wow! Sinulla on arvo. Olet arvoton rotta! Tuon sun vaimos alasti Kreetalla. Mitä? Miksi mun vaimo? Sitä tosiaankin sietää mietiskellä. Tervetuloa tänne meidän pakkiohjelmaan! Tänään me teemme kahvikeittoa, johon tarvitsemme ainakin kahvia! No lisää! Kahvia! 2 purkkia kahvia! Ensiksi laitetaan tänne kahvia! Ja jotta ruuassa ei jäisi ruuan maku unohtumaan, laitamme sinne hiukan kahvaa! Ei saa kolmata! Perkele! Mitä vittua?
Jos animehahmot olisivat todellisia, minä nussisin niitä.